Kumpi voittaa varttimaililla? Ministeritason AMG Mersu vai japanilainen viritetty luisupulkka? No sehän selvii vaan koittamalla. Tää on Automaania. Tervetuloa Automanian ensimmäisen jakson pariin. Tänään meillä olisi äärettömän mielenkiintoinen tutkapari. Saksalainen rouhea V8 vastaan ämpäriholsetilla varustettu Nissan. Päivän agendana oli se ajaa varttimailia ensin lentävällä lähdöllä ja sen jälkeen perinteisesti paikaltaan. Mutta otetaan ensin vielä pieni haastattelu Mersun käskyttäjältä. Arttu, mitkä fiilikset? Hyvät on fiilikset. Kiva päästä tänne lentokentälle vähän testaamaan, millainen nämä vehkeet toimii. Kerrohan vähän lisää tästä sun autosta. Eli kyseessä on Mercedes-Benz S55 AMG 5,4-litrasella remmiahdetulla V8. Ja sit päivän tärkein kysymys. Tuleeko tänään pystihimaa? Eiköhän. Ei mitään. Tsemppiä kisaa. Ja toisena kilpailijana meillä on tänään auralainen sorateiden sankari. Markus, mitä kuuluu? Ihan hyvä. Saa nähdä, miten tänään Nissani tulee kestämään. Saadaanko hilut pihalle? Kerrohan vähän lisää tästä sun autosta. No, tää on vanha marallettu Nissani, missä on yritetty säilyttää kuitenkin ulkonäköä alkuperäisenä ja moottorista ei ole vielä saatu rikki. Ja sitten päivän polttavin kysymys. Miten tulee kisassa käymään? No, Mersu tulee varmaan paikaltaan viemään, mutta lentävässä lähdössä kyllä menee aika tasoihin. Aivan niin. Hei, tsemppii kisa. Kiitos. Otetaan pikku ääninäytteet vielä ennen vetoja. Kommentoi alas, kumpi naukuu nätimmin. Startataan kisat lentävällä lähdöllä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 60 kilsaa tunnissa. Katsotaan, miten vehkeet poistuu. Sai takavaloja katsella s***tä. Ja oliks mulla valot päällä? Kesti ekan vedon! Ai, vehkeet on nipus vielä! Niin, ja käykin! Huhhuh, tiukaks meni heti eka kiskasu, mut kyllä vaan Nissani oli ensimmäisenä viivalla. Ei muuta kuin uutta vetoa perään ja katsotaan saako Mersukuski kelattua Nissania kiinni. Täysillä tulee Mersukuskilla paha mieli. Ja kyllä vaan saa Mersukuski muutaman sentin kurottua välimatkaa umpeen, mutta ei riittänyt sekään. Vei Nissani pidemmän korren jälleen kerran. Mutta onneksi Mersukuskilla on yksi mahdollisuus vielä näyttää kyntensä lentävässä lähdössä. Mennään tsekkaan. Nyt saatiin yli 200 jo. Näin se vaan jälleen kerran Saksa kyykytti Mersua lentävässä lähdössä. Kaulakin on päässyt kasvamaan jo melkein merikontin mittaiseksi, joten eipä tässä paljon arvailemisen varaa jäänyt. Seuraavaksi vuorossa on kuitenkin varttimailia paikaltaan, jossa automaatilla varustetulla V8 Mersulla on selkeä etu. Paikaltaan lähtiessä pito tulee varmasti olemaan suuri haaste molemmille, joten nankangit kuumaksi tässä välissä niin tarraa paremmin tiehen. 90% varmuudella, niin nyt hajoaa jotain. Perä tai laatikko.
No nyt oli Mersun vuoro esitellä takavalojaan Nissani-kuskille. Futiskentän kokoinen kaula taisi kuitenkin johtuu ainakin osittain Nissanin teknisistä haasteista. Toivottavasti mitään ei mennyt rikki. Mennään selvittelemään. Jaha! Eka paikaltaan kiskasu otettu. Millä meni? Ihan ok, kaveria ei vissiin tohon lähtöviivalle jollain tavalla. Mä en tiedä oliko jotain teknistä häkkää vai mikä oli. Joo, jotain pikku paukutusta sillä vissiin siinä oli, mutta ei mitään. Lisää puita uuniin vaan. Näinhän me tehdään. Jaha, jotain teknistä pikku härdelliä vai? Joo, jäi toi lähtörajoitin päälle. Okei, joo, vähän jäätiin kuuntelemaankin ja hiukan röpelsi ja paukku, mutta sehän tietysti kuuluu asiaankin. Niin, koitetaan nyt ilman, että miten käy. No näin me tehdään, jes. Koitetaan sitten ilman lähtörajoitinta, jos saataisiin tiukemmat mittelöt aikaiseksi. Ei muuta kuin renkaat uudestaan kuumaksi ja viivalle. Lämpöt on hyvät ja... Kamera lens h***tiin. Lähtörajoitin saatiin pois päältä, mutta tämäkin erä meni aika rehdisti Mersulle. Taitaa Nissanissa pidot olla hukassa pahemman kerran. Ihan toista pyörää sutiin vaan, niin ei se... Niin ei se lukko ole. Minkä näköis lukko? No on siinä lukko, mutta kun ei se aina pidä. Joo, Nytkin ykkösellä se piti, sit kun mä vedän kakkosella, niin se antoi ensin kytkimen luistattaa ja sen jälkeen se rupesi sutii toista pyörää. Joo. Nyt rupeaa moottori lämpeämään. Onks tässä nyt joku breikki? Tää lämpee toi. Jaa, niin noi romut on vähän semmosia. Otetaan vehkeet viimeistä kertaa viivalle ja katsotaan pysyykö Mersussa lämmöt kurissa ja löytääkö Nissani-kuski pitovaikeuksiin ratkaisuun. Huhhuh, jännäks menee. Jos tää vielä tän kestää, niin kyllä mä ihmettelen. Valmiita! Yes! Valmiina! Pettää kytkin. Oi ei pidä enää yhtään. Tällä kertaa säksä poistuu terävästi viivalta ja pysyy tovin verran kärjessäkin. Valitettavasti vaan kytkin ei taida kestää tämmöistä menoa ja Mersu vie kolmannen kerran putkeen voiton kotiin. Paikaltaan lähtiessä varttimaille taittui Mersulta hiukan nopeammin ajalla 13,6 sekuntia ja Nissani aivan vanavedessä ajalla 13,8 sekuntia. Ja epäoptimaalisista olosuhteista huolimatta ollaan myös 0–100 taulukossa aivan kärkikahinoissa. Mersu ajalla 4,9 sekuntia ja Nissani tasan 5 sekuntiin. Kytkin alkoi antautumaan vai? Joo, nyt kesti ihan hyvin ykkösen ja kakkosen, sit kun mä vaihdoin kolmoselle, niin ei enää pidä. Okei, mä katsoinkin, että nyt oli aika pirtsakan näköinen lähtö. Vähän niinku tossa puolesvälissä, että mikä tässä nyt on, niin kytkinpoli on ihan löysä. Ja... Okei, no onneksi alkaa päivänvedo tulee pikkuhiljaa aika hyvin purkis. Ja purkkiinhan ne tulikin. Päivän suurimmaksi murheeksi osoittautui pito, niin kuin osattiin odottaakin, kuitenkin kostea kenttä ja tehokkaita takavetoisia autoja. Päivän mittelyt oli tavattoman tiukat. Lentävät lähdöt meni 3-0 Nissanille ja Mersu dominoi paikaltaan. Eli päivän gameit päättyivät rehtiin tasapeliin 3-3. Mittelöt oli tiukat ja nyt on aika pistää homma pakettiin. Kiitos sulle, että sä katsoit tämän video ja pistähän kanava tilaukseen, niin saadaan jatkossakin tuotettua vastaavanlaista matskua. Nyt vaan, se on moro! Pistetään käyntiin. Hän nyt s***na käyntiin!